No niin, tänään on tammikuun 31. päivä vuonna 2020 ja minä olen Markku Heinonen ja tässä on mun vaimoni Kirsti Heinonen ja sitten meillä on tässä keskellä päivän päätähti Anna Perälä, joka on Kirstin kummitäti ja Anna täyttää 100 vuotta 18. päivä helmikuuta eli 18 päivän kuluttua. Jos elää saa. Niin, jos saa elää, se on ihan toi oikein. Me on nyt ajateltu, että me tehdään sun sukulaisille ja ystäville tällainen elämänurahaastattelu sinusta. Ja, kyllä ne tättiis tietää. Kyllä ne tietää, mutta ei ne tunne kaikkea sua ja tunne sun historiasi. Niin me koitetaan nyt kaivaa vähän syvemmältä, mitä se Iltalehti tai Helsingin Sanomat kaivo. Niin ne on niiden keksimiä asioita. Joo, ne on keksineet kaikki. Ja nyt niin lähdetään ihan liikkeelle, vaikka mä nyt jo monesta asiasta tiedänkin, että sä olet syntynyt siellä Kauhavalla ja 18. päivä helmikuuta vuonna 1920. Niin ne sanoi, mä en mitään tiedä siitä asiasta. No minkälaiseen perheeseen sä silloin siellä synnyit? Mitä sun vanhemmat teki ja tuli, oliko sun sisaruksia ja muita? Oli, mulla oli isä ja äiti ja sitten oli 10 vuotta vanhempi sisar ja sitten oli veli, joka oli 7 vuotta vanhempi. Ja sitten kun tuli itsenäisyys Suomeen, niin kaikissa naapureissakin oli semmoisia pikkusen vanhempia, jotka seurusteli kesken. Sitten oli semmoisia meidän tason väkeä. Joo. Mitä sun isä ja äiti sitten teki siihen aikaan, kun sä synnyit? No isä oli maanviljelijä. Isän siis siinä oli kaksi taloa. Veljekset rakensi talon sinne Perälään. Toinen rakensi näin ja sitten toinen näin päin. Niin oli niin kuin yhteinen piha. Ja sitten oli kaikkia tämmöisiä ulkorakennuksia siellä. Hyvä olla piilossa, kun oli niin paljon rakennuksia. No niin. Onko tämä siis Kauhavan kunnan Perälän kylä, mistä tämä sun koti oli vai? No joo, sanotaan näin. Mihin päin siellä on Kauhavan keskustasta sitten? No alle 2 kilometriä. Ja mihin suuntaan se menee? Meneekö se sinne? Se menee pohjoiseen kirkolta. Okei. Siis ilmastokoululle päin. Ilmastokoululle päin. Niin, sieltä siis ilmastokoulua, kun tehtiin 30-luvulla, niin vietiin ihmisiltä maita. Meiltä meni. Joo, pakko lunastettiin. Niin, lunastettiin sinne. Okei. No niin, selvä. Monelta muuta sieltä. Okei. No mutta sitten mennään, mitä sä sieltä 20-luvulta, niin nyt sitten muistat, ymmärsin tästä, että sun lapset tai nämä sisarukset oli hieman vanhempia ja ei ollut, et varmaan muista niin paljon yhteistä heidän kanssaan vai kuinka? No ei ollut, kyllä ne oli omassa sakissansa ja mä olin aikas yksin, jota mä ilmeisesti vähän naapureilla oli vielä pikkuvauvoja ja semmosia ja mä sanoin, että otetaan meillekin sellainen vauva. Niin. Ei nyt. Ei tullut seuraajana. Sain sen edes kanin, sanoi, että ei ne kaivaa kaikki paikat. Niin, ei meille kania. Kanit kaivaa pihat. Niin. Naapurissa oli elätivaris niillä kersoilla. Siellä oli useampia taloja ja sitten ne pikkukersat käyvät. Ja sitten minä kipittelin sinne kilometrin päähän myöskin no niin. Niiden luokse aina. Jos kelpasin, mutta en mä aina kelvannutkaan joku. No mutta muistatko sä jotakin leikkejä, mitä siihen aikaan leikittiin, niin mitä lapset touhus? No se piilonen ainakin. Niin, piilosta ainakin. No, joo, mutta se oli vähän vanhempi. Niin. Joo, siinä 10-vuotiaana siellä. Sitten siellä oli, kun se oli se yhteinen piha niillä kahdella minun isoisälläni ja hän isoselälläni, niin siellä oli paljon kersoja ja sitten pelattiin pesäpalloa, mutta mitähän se oli semmoista neljä maalia. Semmoista, joo, niin. Ja sitten oltiin piiloa, sillä siellä oli paljon rakennuksia, joihin pääsi kätkeytymään ja, niin. Ja yksi sai sitten hakea. Ja, niin. Ja kesäisin siellä oli sitten kesäisin siellä oli aina vähän enemmän väkeä, kun sinne tuli sieltä mun isoisäni veljen perhe oli. Mun isoisälläni oli vain 2 poikaa, minun isäni ja hänen veljensä. Mm. Mutta siellä Hermannilla
oli iso perhe. Se oli paljon kersoja. Ja tuota noin, sitten kesäisin sinne tuli vielä. Siellä oli yksi tuota niistä tyttäristä oli naimisissa kenraali Mäkisen kanssa, joka oli talvisodan pää. Mulla on kuvakin sitä, kun se on tuolla niin eturivissä, tuolla, mikä se on se paikka, missä oli päämaja. Päämaja Mikkelissä. Mikkelissä, niin, justiin se on tuolla katsellut niitä vanhoja kuvia. Joo. No, niin niiden kersat tuli sitten aina mun pikkuserkku, niin mä odotin niitä niin kuin elämän kevättä, kun ne oli jotenkin niin kuin tuoreempia. Näihin muihin lailla kaikkia. Mä opin Shakin pelunta siltä Einolta ja mitä kaikkea. No niin, se on hieno. Mitä sä muistat silloin 20-luvulta niin vaatteista ja muista, että ja kummosia kenkiä oli ja oliko Suomessa köyhää, kun itsenäistyminen oli just tapahtunut? No ei meillä paljon vaatteihin. Mun vaatteeni teki mun sisareni. Sitä ostettiin kangaspala tuolta kaupasta ja sitten se teki mulle, se sai kelvata ja siinä siisti. No niin. No mitä sitten pikkuhiljaa koulun käyntiä, mihin kouluun sinä sitten siellä Kauhavalla menit? Joo, mä menin tuonne siis Taulisen alakouluun, mä menin, mutta kun mä olin niin yksinäinen kersa ja mä opin sitten sinä vieressä niin kirjaimet ja sitten mä opin lukemaan ja kun mä menin kouluun, niin mut pantiinkin toiselle luokalle. Niin sä opit lukemaan jo 5-vuotiaana? No ei kun 6-vuotiaana, no 5-vuotiaana sanotaan, voin mä sanoa näinkin. Mutta että mä olin siellä kotona ja 7-vuotiaanahan koulu alkaa. Kyllä. Ja mut pantiin sitten toiselle luokalle. Että mä harmitti kamalasti, kun toiset saivat niin kuin muovailla. Ja mä en saanut sitä muovailua vähän niin koskaan käyttää. Sä hyppäsit muovailuluokan ohi. Joo, mä sen ohi. Ja siinä mielessä mä ostin kerran, kun mä olin täällä Tammelassa hammaslääkärinä ja mä olin luentopäivillä tai muuten Helsingissä, niin mä Stockmanilla näin, kun siellä oli semmoista muovailusavea. Joo. Ja mä ostin sitä sitten semmoisen köntin, kun mun aina teki mieli, että mä otan ja kokeilen tota. Paskan marjat, kun mä tulin Tammelaan, mulla kävi aina tuolla siellä ohikulkiessa, niin noi opettajat, toi Saloma ja sitten se Ylipaavola. Ne tuli aina montikoni tupakalle ja juttelemaan ja sitten niille keitettiin lyylyketti kahvia niille. Ne istuskeli siinä aina vähän aikaa. Ja sitten nämä olivat juuri silloin, kun mä tulin kerran sieltä Helsingistä, niin Salomaa näki, että tähän, joo, hän ottaa tän. Joo. No, hän tekee tuosta Liisasta kuun. Ja se on tuolla. Niin. Siinä se sitten, enkä mä saanut. Ja sä et saanut muovailla. Ei. Niin. Onko se siis tuossa ihan näki? Se on tuolla keittiössä toi. No sehän voisi kisti, voiko se hakea siellä, näytetään vaikka tässä. Jos kerran Saloma oli näin pätevä, että siitä vaan teki sinusta sillä muovailuvahalla. Ei minusta, vaan Liisasta. Ai, Liisasta, okei. Sitten. Mulla oli semmoinen sairaanhoitaja apulaisena. Ai veljet, näytäis tästä. Ja sitten. Tämä on tosi painava, mutta hieno. Mä oon pienenä tyttönä aina ihailin tätä. Aha, joo. Musta on niin mä voin antaa tämän Liisalle. Liisa kuulemma tulee tänne. No niin, mä en koskaan nähnyt sitä. Se on Sirkkasalosesta ja se pani sen sinne keskukseen. No niin. Ja tralala. Sä hyppäsit vähän jo talvisotaan, tai ensin puhuttiin YH-ajasta tästä niin. ja sitten tosta niistä leivistä, niin tosiaan parhaimmillaan 100 000 kiloa päivässä leivottiin leipää tonne niin sitten sota-aikana, mutta jo silloin YH-aikana leivottiin paljon. Joo, YH:n aikana ja sitten mä toimin siellä paikkakunnalla, niin mä hain sitä Kauhavalla leiputtua leipää, niin mulla oli sitten kuski, jonka kanssa me haimme sieltä kylältä aina niitä. Niin eri paikoista. Pakattiin semmoisiin laatikoihin ja lähetettiin. No niin. No mutta hei, mennään vielä takaisin. Eli sä aloitit 39 syksyllä opiskelua ja et ehtinyt kuin muutaman kuukauden opiskella, kunnes alkoi talvisota.
Niin kerros vähän joo. siitä, miten sä menit kouluun ja miten se talvisodan syttyminen no, sulle selvisi. Niin mä en enää asunut silloin, kun tuli talvisodan, niin en mä siellä Temppelikadulla asunnossa, oli se alkututkintoa. Joo. Mä jouduin sitten siihen sotareissuun. Joo. Taikka siis, mä en muista mitään, mutta olin vaadissa sitten toisena vuonna. En minä, Sä menit luennolle silloin, kun talvisota oli syttynyt. Joo. Silloin, kun oli se talvisota alkoi, niin mä asuin Sinebrykofin kadulla. Siellä oli mun serkkoni, joka oli kansakoulun opettaja. Niin se oli tarkoitti lukea maisteriksi ja se oli vuokrannut sieltä semmoisen huoneen. Ja se oli sen tuttavia, se rouva, jotta se pääsi sinne, niin minä inuin, että otan mut, jos se ottaa mut sinne, että mä aloittaisin tämmöisen jutun. Joo. Joo. Ja sitten kun mä olin sen kanssa vähän aikaa asunut, niin se komennettiin pois jo silloin YH:n aikana, että joo. mä en tavannutkaan sitä sitten moneen vuoteen. Niin. Ja sitten mä olin siellä yksikseni, niin se oli ihan alkua sitä. Niin, mulla oli vielä semmoinen juttu, että sillä mun, sillä rouvalla, joka vuokrasi sen huoneen, sillä oli nenässä semmoinen paise, ja minä sain tänne, mihinkäs mä sain, se tuonne niskaan. Mun tuli semmoinen paise ja mä piti mennä tuonne kirurgille sitten. Mä menin sinne kirurgille sinä aamuna, että multa leikattiin se joo. risti ja otettiin sitä märkää pois ja sitten pantiin tämmöinen näin. Ja, mutta mulla oli myöskin sinä aamuna kemian luento, että mä menin 8 sinne kirurgille ja sitten mä lähdin sieltä pois ja menin eikä mikään raitika. Mä kävelin sinne kemian luennolle, eikä se ollut ristinsialua. Koulu oli tyhjä? Niin, se kemian luentosali oli tyhjä. Enkä mä tiedä tästä mitään. Sitten mä palasin takaisin tuonne kämpille. Ja oli sitten siellä ihmettelemässä, että kun ei minkään liikenne kuulu, raitiovaunut eivät kulkeneet. Ja sitten tuli se boksiemäntä kotia, niin sanoi, että nyt on sota, sun pitää mennä kotiassa. Ja sitten mä keräsin ne ostetut, kalliilla rahalla ostetut saksankieliset kirjat ja panin matkalaukkuun ja lakanat, mitä siellä oli. Niin se oli kauhean raskas matkalaukku, eikä mikään kulkenut, eikä ei saanut mitään apua. Piti raahata sitä sitten sieltä oopperan luota joo. sinne. Ja mä pääsin sinne, siihen, sen, mikä ravintola sen toi? Ehperin kohdalla, niin mä pääsin sitten sen raskaan matkalaukkunin kanssa. Ja sitten se kuului semmoisia moottorin ääniä ja katseltiin sinne taivaalle. Ihmiset taivasteli siellä ja sitten siinä vähän jymähteli, niin siinä oli joku ihminen, siinä mies, mä sanoin, että no nyt ne sai ammutut, kun sitä oli vastatulta. Joo. Mä sanoin, että ne sai ammutut. Ei se ollut mikään ampuma juttu, että se on pommi. Ja sitten se rupesi räjähtelemään ja tuli pölyä ja kaikkea. Ja sitten se sakki alkoi häipyä sinne Ehperin sisälle. Okei, piiloon sinne. Piiloon sinne ja siellä voipunien välissä sitten olin ja odoteltiin ja kuunneltiin sitä pauketta. Ja sitten hiljeni vähän sitten ihmiset häipyivät pois. Ja mäkin häivyin sitä sitten ja kun mä olin siellä kadulla, niin mä ajattelin, että menenkö mä menin sitten tuonne asemalle päin ja lähdin raahaamaan sitä. Ja sitten se sanka katkesi siinä kaivokaudulla siinä, kun mä ylitin niin siinä justiinsa Sokos-hotellin, ei sitten Sokosta ollut vielä, ja toisella puolella oli semmoinen vanha hotelli. Siinä edessä siihen jäi sitten se. Mä sain sinne sitten apua
joku toi sitä mun kanssa sitä matkalaukkoa sinne sisälle. Ja se oli juna raiteilla ja mä sanoin, että meidän Kauhavalle, niin yksi mies sanoi, että ei ole, se juna on mennyt joisin. Ja mä jäin sitten vielä odottelemaan, niin sitten toinen sanoi, että ei se vielä mennyt, se on tuolla. Niin mä pääsin siihen junaan sitten iltapäivällä joskus. No niin, eli tämä oli talvisodan syttymispäivä sulle. No kuinka kauan kesti mennä kotiin Kauhavalle? Seuraavana päivänä mä olin vasta kotona sitten. Isä oli asemalla vastassa. Joo. Ja kun mä olin vähän aikaa ollut kotona, niin sieltä tuli flikka, sen asunnon flikka, jossa mä olin ollut vuokralla siellä. Joo. Sinne Koffinkarulla. Se lähetti sen meille. Ai, se tuli teille sitten suojaan. Niin just. Sitten mä sain passata sitä. No mitä sitten, niin sä et ehtinyt kauan olemaan, kunnes sut sitten sut soitettiin ja komennettiin sinne tai vapaaehtoisesti. Sä varmaan menit sinne lääkintävarikolle sitten. No, mä olin siinä kotona sitten roikuun ja sitten mä olin justiin siellä niin Sirkun veli, se Sirkku, joka oli mun ikäisen, niin mun luokkatoimi, jonka kanssa mä istuin aina vierekkäin koulussa, niin sen veli ilmoitettiin kaatuneeksi. Ja se on niiden ainoa poika. Joo. Ja se oli urheilija, joka oli aika hyvä juoksija ja kukas se olikaan se, joka oli sen Berliinissäkin juoksemassa. Niin se oli sen suojattina paljon, se oli ylioppilasurheilijoissa. Just. Jussi Korpi-Jaakko. Joo. No mitäs, niin kerro vaan anteeksi. Niin. Hän kaatui. Niin, se kaatui sitten, että se oli ainoa poika niillä, asemapäällikön poika. Just. No mitä sitten, kun sä olet Iltalehdessä kirjoittanut, että sä heilastelit sellaisen miehen kanssa, nuoren miehen kanssa, joka kaatui ihan ensimmäisenä myöskin talvisodassa? En mä heilastellut, se oli, no mä sanotan, ei se heilastelu ollut tuollaista kuin nykyään on. Ai, ei, mutta ei. Se kävi kyllä mun, sen serkku oli kapteenin tytär, joka oli hyvä kaveri mun kanssa, jonka kanssa mä olin usein elokuvissa ja tämä Sirkun ja sen kanssa. Ja sen serkku oli tämmönen seinäjokinen poika. Ja se kävi meillä sitten usein, kun se saa lomaa, niin mihinkäkään se olisi mennyt, niin me mentiin usein elokuviin ja pyöräiltiin paljon ja joo. Sillä lailla se oli ihan reilu kaveri. Mutta kävikö hänelle sitten niin, että heti kävi se sitten mua katsomassa tuolla, kun mä olin siellä komennettu sinne linnoitustöihin, niin se ajoi sitten, se oli komennettu silloin tuonne, niin siinä oli semmoinen välivaihe sitten, kun se oli niin innokas tässä lentämisessäkin, niin, niin sen koti oli siinä lähellä Seinäjoen ja Ilmajoen rajaa. Ja sen kodin naapureina oli semmoista väkeä, jotka pitivät kettutarhaa. Okei. Ja sitten niillä oli sitä yksilentoharjoitusta. Niin se ei malttanut olla, kun se pääsi menemään sinne kotiin ja se koukkas. Mitäs ketut? No en mä tiedä mitä ketut, mutta ne kettujen hoitajat, niin ne soitti ilmastokoulut, täällä on joku, joka koukkii. Jaha. Ja se joutui kiinni. Ja se joutui putkaan, se oli kuukauden putkassa siellä. Joo, ja siltä meni monta makeita juttua ohi sinne sitten. Ja sitten kun se tuli se kevät siinä, niin se sai sitten komennuksen sinne Merijoelle tuonne, niin kuin se sakki siirrettiin Viipuriin sinne semmoiseen paikkaan, joku Merijoki, en mä tiedä mitä. Siellä oli näitä lentosotakoulun poikia, muitakin. Joo. Ja sitten kun mä olin siellä komennuspaikalla, kun oli sitä linnoitustyötä, niin se Minna Lilja sanoi, että menisikö tuo Anna tuonne linnoitustyöhön. Mä olin kyllä aika nuori, enkä mä ollut mitään kokkikoulua käynyt, eikä mitään, niin kuin ne vanhemmat. Siinä oli yksi rouva,
määrätty menemään, mutta se jostain syystä sille tuli este. Niin se ajatteli, että no jos toi Anna olisi mennyt. Joo. Ja mä menin sitten tietysti kun käskettiin, niin mä olin sitten siellä. Ja niin se kuuli sitten siellä merijoilla, että mä oon komennettavan. Se otti selville, että missä mä pyöräilin sitten sen 60 kilometriä yhtenä pyhänä ja tulisin. No niin. Ja kyllä mä häpesin, voi jästä sentään, hyi olkoon. Mitä sä häpesit? No, että niin, se on törkeää, kun miehet tulee 60 kilometriä. Polkupäivällä 60 kilometriä. Ei sitä siihen aikaan ollut tällaista. Joo, se on ihan hyvä. Mutta sano vielä, missä sä olit siis, mikä se paikka oli, missä sä olit linnoitustöissä? Pölläkkälän Variksen mäellä, mä muistan Oho, sen nyt. Kyllä sulla. Pölläkkälässä. Ja siinä on lähellä semmoinen pitäjä, mikä se nyt oli. Mä oon siellä, kävin siellä, sieltä Pölläkkälästä päin, kävin siellä kirkossa. Se oli vasta rakennettu kirkko. Ja se on jäänyt mun mieleeni sikäli, että sen katto oli maalattu siniseksi. Ja siellä oli semmoisia tähtiä, hopeisia tähtiä koko se katto täynnä. Ja sitten siitä kerrotaan semmoista, siinä oli Nurmonpoja sitten myöhemmässä vaiheessa sotaa. Niin siihen aikaan, kun tehtiin semmoinen virhe vähän, että otettiin pitäjästä koko pitäjän sakki, jotta ne oli niin keskenänsä hyviä, niin kuin kauhovalaiset. Joo, joo, kyllä. Ja nurmolaiset oli siellä, mikä pitäjä se nyt oli sitten, Saukura. No, se on sininen katto oli sitten. Joo. Niin, ne oli myös nurmolaiset tämmöisensä. Nurmolaisia kuoli 40 sitten siinä yhdessä tappeluksessa, kun oli kaikki nurmolaiset siinä samassa paikassa. Joo. Okei. No sulla meni koko talvisota sitten siellä kun saat talvisota alkoi, niin siellä. Joo. No mitäs sitten, kun sota päättyi? Se meni siellä. Niin. Sitten mä sairastin siellä, ei kukaan muu sairasta. Mä aina sairastan kaikki taudillisesti, se on tommosia. Siis tuolla koulussakin, niin mä sairastin tulirokon. Mm-hmm. Siis viidennellä luokalla. Niin. Niin, ja tämä oli joku rokko kanssa, jonka mä sain. Mutta ei kukaan muu, vaikka meitä oli 13 ihmistä. Samassa ollaan aloitettukaan, niin sitten tuli upseli, että menkää kotiin, niin hakekaa varusteiden tulkaa takaisin, niin sitten mennään ja matkalla opetetaan. Ja sitten härkävaunille mentiin tuonne Joensuun liepeille Onttoaan ja siellä oli sitten yksi koulu, jossa meille aloitettiin opettaa tätä sähkötystä. Sähkötystä, joo. Se oli 30, joille opetettiin sähkötystä ja 60, joille opetettiin puhelinhommia. Ja mitä sitten, kun koulutus loppui? Niin? No sitten, kun ei se kerinyt loppua, kun me oltiin siellä sitten ja meille opetettiin sitä. Ja mä olin niissä hajotettiin sitten, kyllä ne opetteli, osasi vissiin käyttää sitä keskusta, ne sijoitettiin paikkoihin. Joo. Ja minut sijoitettiin sinne entiselle valotetulle paikalle, sinne, mikäs paikka se nyt oli siellä. Oliko se Nurmoilla just? Ei, kun se oli Nurmoilla ja Ryssän puolella. Niin, joo niin. Mutta tämä oli Suomen puolella, Wärtsilän lähelle. Okei. Okay. Mikä sen paikka sitten, kyllä mä sanoin sen tässä, jos mä muistan. Joo. Niin siellä oli semmoinen radioasema, jossa saatiin aloittaa asemalla kokeilemaan. Mä olin suorittanut mitään kursseja, vaan mä osaisin vähän sähköttää. Siellä oli sitten kolme semmoista lottaa, jotka oli tanssoran aikana käyneet kurssinsa. Ja mä jouduin niiden joukkoon. Ja sinne tuli myöskin. Joo, nyt tuli tältä kurssilta myöskin yksi semmoinen vanhempi opettaja ja sitten yksi semmoinen papin flikka, joka oli tämmöinen körttiläinen ja Seinäjoen vierestä, mikä se läheinen paikka on siinä.
kun mä näin Seinäjoelta vähän etelään. Sieltä kotoisin ja niin me täydensimme sitten sitä niiden sitä joukkoa. Sitten ne turkulaiset kolme lottaa, jotka oli ollut saaneet oppinsa jo talvisodan aikana, ja ne oli, saivat hyvää palkkaa. Okei. Silloin. Joo. Me ei saatu palkkaa. No sitten me opettelimme sitä siinä sitten joulun saakka, niin sitten koulut rupesivat toimimaan, niin nämä kaikki opettajat, jotka oli siellä, niin mä jäin ainoaksi siitä sakista sitten tähän okay. näiden kanssa, että kun niillä oli virka ja meni töihinsä. Joo. Ja mä jäin yksin siihen. Sen jälkeen mulla oli tämmöistä yksinäistä hommaa ollut tää. Ja sitten, niin ne oli ihan mukavia flikkoja, siinä oli Mailis. Mailis oli meidän Marjatan veljen kanssa, meni naimisiin. Niin se Seppo. Seppo oli Marjatan, siis mun veljen vaimon sisaren. Mun veljen vaimo on Marjatta. Mm-hmm. Ja sen veli meni naimisiin tämän Mailiksen kanssa. Joo. Niillä oli semmoinen suhde jo ennen sitä, ennen kuin ne tuli tänne, niin se niin Seppokin se homma sitten sinne johonkin läheiset, että ne sai aina tavata toisiansa. Joo. Sillä että se oli semmoinen pariskunta siellä sitten. No mitäs sitten? Sua ruvettiin viemään sitten pikkuhiljaa sinne, kun hyökkäysvaihe eteni tässä jatkosodassa. Niin me olimme niin siellä sitten semmoisessa, niin sijoitettiin semmoiseen paikkaan, jossa oli paljon luteita ja sen kesän sitten olimme siellä, mikä, se oli Leppäsyrjä nimeltään okay. se paikka. Joo. Ja siinä oli sitten semmoinen talo, ne miehet keksivät sitten semmoisen jutun, että kun meitä oli lottia niin, että meidän täytyy niin kuin tiskata niiden pakkeja ja muita, että sitten sinne tuotiin tuolta, mikä se on, kasarmilta jostakin, tuotiin ruoka sinne. Joo. Niin meidän piti passata niiden miehiin, pikkussa me ei mene paljon niitä passannut. Mä sanoin, että hoitakaa itse. No milloin te sitten lähditte sinne Aunuksen lähelle? No sitten oltiin se kesä siinä, niin sitten niin ne opettajat lähti, olivat olleet, niin sitten tuli syksy ja sitten sieltä sijoitettiin pois. Multa kysyttiin, että niin ne kolme lottaa, jotka oli jo ollut talvisodassa, ne sijoitettiin tuonne Nurmoilaan. Joo. Ja minä jäin sitten sinne niin kuin kun ne toiset lähti pois. Ja multa kysyi sitten tämä meidän joukkojen johtaja, kapteeni Tikkanen, että mun täytyisi kans mennä, tai johonkin haluanko mennä, tuonne. Siinä oli kyllä välillä muitakin lottia, kävi joo. sitten niin kuin titaamassa, ne oli sen lopun. Mutta sitten ne sijoitettiin kaikki pois. Ja multa kysyttiin, haluanko mä mennä Äänislinnaan vai Aunukseen. Mutta kun tämä kolme lottaa, jotka olivat mun tuttavia, niin parhaasta päästä. Ja oli siinä hyvin mukava semmoinen voimistelun opettaja, joka oli muun muassa Päivikki Linkola, joka oli sen Annikolaanin, sen täti oli Annikolaan semmoinen voimistelun professori. Ja se oli ihan mukava, mutta mä sen kanssa niin paljon minun, mutta nämä oli niin kuin tuttu, niin mä sanoin, että Aulukseen sitten, ja sitten mut vietiin syksyllä. Oltiinko silloin syksyssä 41? Se oli talvikeli, herreillä me ainakin vietiin. Niin, okei. Okay. No se on varmaan ollut sitten niin kuin syksy, pitkällä olevaa syksyä 41. Joo, se meni syksyyn. Ja, joo, ja meillä oli siellä tässä paikalla oli semmoinenkin juttu, että se oli semmoinen poikapari, jotka teki
noita matkoja rintaman taakse. Ja niillä oli semmoinen kannettava, jota ne lähetti niin, tiedä, sanomia. Mulla on niidenkin kuva. Joo. No mikä se sun tehtävä siellä oli, sit kun sä olit sähköttäjänä, niin mitä te varsinaisesti teitte? Me otimme vastaan sanomia ja kirjasimme tunneita, siis oltiin liikenneyhtiötä, kuuluuko ja kuuluuko hyvin jatralle. Ja sitten jos ei ollut sanomaa, niin sanoi dittadaa, ei sanomaa. Joo. Niin, jos oli sanominen, niin sitten me... Joo. No se oli määrä tunneen aina se yhteys. Joo, okei. Okay. Teittekö te kolmivuorotyötä, että koko ajan joku oli siellä? Joo, koko yötä. Siis tämän tehdä vuoro. Siis joo. Meillä oli aina määrä. Joo. Ja se yksi oli kerralla siellä sitten? Joo, yksi oli kerrallaan siinä millenaatiossa. Kuinka kauan sä tätä työtä teit siellä sitten? Loppuun asti. Eli milloin se loppuun asti oli sitten, niin kuinka kauan sä olit siellä? Milloin sä sitten pääsit pois? Muistatko sä sitä yhtään? No mä pääsin sitten, mä olin... Ollut vissiin 2 vuotta vaikka kuinka moni ilman lomaa ja sitten mä sain loman. Ja sitten mä näin lehdessä ilmoituksen, että otetaan apteekkioppilaita. Ja mä lähetin, mä olin ensimmäisen kerran lomalla ja mä sairastin siellä semmoisen pahan taudinkin vielä. Keuhkokuumen tai mitä se. Ja mä lähetin hakemuksen sitten sinne, niin mä sain vastauksen. Okei. Ja sitten mä menin kysymään, että mä pääsisin tämmöiseen paikkaan, että pääsisin. Ja ne lupas heti mut siviiliin sieltä. No niin. Ja sitten mä tulin pois ja kun minut oli hyväksynyt oppilaaksi, mä menin Kauhavan apteekin kysymään, että otettaisiko oppilaita. Niin. Ja Roselius sanoi, että joo. Ja se pani mut heti juhannusyönä disuriin yöksi. Mitä se disuri tarkoittaa? Siis apteekkia hoitamaan. Juhannusyönä? Se oli juhannusyö, mutta siellä ei ollut paljon asiakkaita. Ei mulle tullut kun joku aspirinin ostaja ja sitten tuli toi eläinlääkäri. Okei. Joka kerrotti 2 litraa pirtua. Juhannusyönä, joo. Niin. Eikä muita. Se meni varmaan hyvään käyttöön. Mutta mulla oli semmoinen takapiirru, se oli semmoinen proviisori, joka oli myöskin siinä samassa sakissa ollut, joka opiskeli myöskin siinä sakissa, missä mä olin, niin Luomankylki. Ei se ollut vielä apteekkari, mutta se oli proviisorina siinä apteekissa. Just. Niin se oli takapiirru, että mä olisin saanut sille soittaa. No, niin. Mennään vielä pikkusen takaisin tuohon jatkosotaan, kun sä olet ollut kyllä lähellä menettää henkis myöskin näillä jutuilla. Sähän lähdit silloin lomalle ja sitten kun sä tulit lomalta takaisin, niin siellähän teille tuli silloin. Kerro siitä vähän. Joo, mä olin siellä se oli semmoisia armeijan kasarmirakennuksia, hirsistä tehtyjä, ainakin 6 tai 8, en mä tiedä. Mä näytän sulle kuvia, jos sä haluat. Joo. Ja siellä oli meidän radioasema. Ja sitten siellä oli, niin me olimme aika pitkään siinä asuimme. Siinä oli yksi kielten opiskelija, Aino Laurila. Ja sen mikä se nyt oli, kun se menee tähän presidenttimieheen. No, joka tapauksessa. No joo, ei sen nimiä niin tarkkaan, mutta... Mutta sä pääsit sitten niin. Sitten siinä oli semmoinen kielten opiskelija, joka Liisa Heino, joka sanottiin Lusaksi, kun se oli jätänyt pienenä inkirämmet pois. Ja se luki suomen kieltä pääaineena. Ja sitten se kutsui meille aina semmoisia pikkusia karjalaisflikkoja, jotka kävi koulua. Niillä oli tällainen näin kauheasti tämä pää, mutta jalat melkein, polvet melkein paljaina. Ja semmoisella joku takki tästä näin. Joo. Ja se kutsui niitä, kun se halusi sitä Karjalan murretta oppia. Niin just. Ja ne tuli sitten meille ja ne lauluivat meille.
Ruskeanitsikö, valkeanitsikö, sano siinä. Konsa meille koskettu luo, musta vielä. Pietnitsä, minun milo, suovattan, minun milje, pyhän pien. Ne lauloli meille. Joo. Ja ne sai karkkia sitten, kun siellä oli semmoinen kauppa siellä kylässä, Nurmolan kylässä. Ja suomalaisten pitämä kauppa, niin me saatiin ostaa ja kävi karkkia pitämässä. No joo, ja sitten sä tulit lomalta, eikö niin? Niin mä olin siellä sitten jo ollut aikani. Joo. Mä pyysin myöskin lomaa ja pääsin ja sain olla. Mä tulin lomalta, joo. Ja kun mä tulin sinne, niin mä tulin silloin aamulla sieltä aunuksesta linja-autolla. Tulin sisälle ja menen niiden radiosähköttäjien kanssa sitten toiseen rakennukseen, jossa oli järjestetty upseereille ja lotille. Siellä noin me söimme aamukahvit ja siellä me saimme käydä syömässä. Okei. Okay. Menin sitten niiden kanssa sinne syömään. Niin tuli se pommilasti sieltä sitten. Ne tulivat ja pommittivat sitä ja meidän henki säästyi siinä sitten. Mutta siihen tuli osuma ja se kapteeni Tikkanen kuoli siinä talon edessä. Ja se pikkutyttö, joka kävi meillä, se kuoli siinä. Ja sitten siinä viereisessä seinän takana oli puhelinlotta asumassa. Niin se olikin siellä paikalla ja se sai, siltä meni tämä, menikö se kokonaan tämä poikki. Me kävimme siellä Aunuksen sairaalassa sitä katsomassa, mutta henki siltä säilyi, mutta käsi meni. Käsi lähti, niin. No sen verran mä vielä kysyisin siitä, sulla kävi siis hyvä tuuri tässä, että menit vaan käymään syömässä sillä aikaa. Ja niin millä tavalla, oliko Lotilla nyt riittävästi vaatteita, että palelitte? No ei ollut, mä palelin kyllä niin peivellisesti, niin. Mutta se oli semmoinen huolehtivainen, se kapteeni Tikkanen, se oli oikein ystävällinen herra. Ja se sanoi, siellä oli, kun tämä oli semmoinen keskus, niin siellä oli semmoinen armeijalla semmoinen varasto, siellä oli englantilaisia lahjoitettuja semmoisia hevosen paskanvärisiä, mutta lämpimiä semmoisia. Mä sain jonkun semmoisen pikkuisen miehen tämmöisen manttelin, joka se on, mulla on kuvakin sitten, sä et näet minkälainen. Niin mä muuten siellä suoriin, niin siellä Aunuksessa sitten sen radistitutkinnon, eihän mä muuten olisi niin, voinut sitä kukaan tehdä. Ei sitä Sakista suorittanut mitään tutkintoa, se oli minä, joka suoritin. Joo. Sä voisit varmaan vieläkin hoitaa sitä, sä muistat niin hyvin. Kyllä joo, daadi. No niin. No, mä sanon, että huomio. Niin. Kuuluuko hyvin? No niin. Kuuntelen. Hyvä musiikkikorva auttoi tässä. No ei sillä musiikkia ollut, mutta... No kyllä se omalla tavalla tuolla aivoissa kai sitä sitten jollakin tavalla auttaa. Joo, sitten... kyllä se joo. No sitten niin, kun sä lähdit sieltä sitten pois sieltä rintamalta ja sä menit sitten sinne Kauhavalle, mutta sä... Mä kerron vielä yhden jutun. No kerro. Kun meiltä meni tämä radioasema mäsäksi. Joo. Niin meidät sijoitettiin sinne keskelle mettää semmoiseen pahviteltaan. Oho. Se oli ihan koko juttu, niin. Ei ollut menosta enää. Joo. Ja se oli semmoinen 8-kulmainen teltta. Ja sinne sijoitettiin meidän radioasema ja siellä meidän sängytkin laitettiin sitten. Ja meitä oli sitten 4 lottaa siellä hoitamassa tätä asemaa. Joo. Sinne kesti kävellä. Sitten kun me piti mennä aamukahville ja syömään, niin oliko tuossa kilometrin verran matkaa, aika pitkä matka piti kävellä sieltä sinne. Se oli ihan yksinäinen teltta siellä. Pimeä metsä siellä. Niin, ja se teltta oli sellainen, jossa oli asunut arvohenkilöitä, kun tämän Ruotsin kuninkaan isä, joka sitten Kastrupin kentällä kuoli,
niin se oli vierailulla tapaamassa Mannerheimia. Niin tää oli rakennettu silleen. Okei, tehän saitte kuninkaallisissa oloissa. Tehän saitte elää kuninkaallisesti. Niin me tehtiin, joo. Selvä. Toi oli aika hieno. No sitten niin.